Missä se valvoja? Ei oo paikalla täällä nyt näköjään. Ei se kuulu hänen tehtäviin olla täällä? Missä se valvoja? Panna sakkoa, saatana. Missä se valvoja? Ja nämä samat pellet on joka kerta täällä. Missä se valvoja? Hymyile oikein asiallista kieltä. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Asioita kieltä pitää. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Asioita kieltä pitää. Tehkää nyt tervetty tällä jotain. Okei, jatketaan pelistä vielä kuitenkin hetken aikaa. Tämähän oli täys vittu farssi tää juttu. Täys farssi. Asioita kieltä pitää. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Vitu, tuu hymyilee tänne. Hymyile oikein asiallista kieltä. Me ollaan käyty Palmulan kanssa tää keskustelu. Päätuomarin pitää nähdä maali, jos se hyväksyy ja sä tuut tänne hymyilemään. Kumpikaan ei näe, kumpikin hyväksyy sen. Sano, en nähnyt. Miettikää perkele. Anna sakkoa, saatana. Me pyöritetään monen 100 000 juttua. Anna sakkoa, saatana. Ja te tuutte mulle naureskelemaan. Anna sakkoa, saatana. Tehkää nyt tervetty tälle jotain. Tulee 2 pilkyypäriä tonne. Mä en kestä tätä näitä vitun vitsiiliä, mitä näissä on. Anna sakkoa, saatana.